Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja mä haluaisin sanoa muutaman sanan Espoon ampumaratatilanteesta. Ei toki vähiten sen takia, että kuntavaalit on aivan oven takana ja toivon ajavani tulevalla valtuustokaudella myös ampujien asiaa tuolla valtuustossa, mutta myös sen takia, että olen itse ampuja, harrastan toiminnallista ammuntaa ja pitkän matkan ammuntaa. Tulin tänne Lahnuksen ampumaradalle, Espoon ainoalle ulkoampumaradalle, katsomaan, että mikä on homman nimi. Ja niin kuin takaa näkyy, niin portit on kiinni, mitään ei tapahdu. Nyt on torstai 3:30 suunnilleen iltapäivällä kello ja tulin työreissusta ja ajattelin, että käyn tässä kurkkaamassa, että mitä täällä tapahtuu, mutta eihän täällä tapahdu yhtään mitään. Ja se, mitä moni ei-ammunnan harrastaja ei tiedä, niin on se, että tää Lahnuksenkaan ampumarata ei ole auki kuin noin puolet vuodesta ja niinäkin aukioloaikoina täällä on toimintaa erittäin rajallisesti monistakin syistä, mutta ympäristöluvan rajoitukset on yksi niistä syistä. Toinen huomioon kiinnittävä asia on se, että täällä on haulikkorata, pienoskivääri, pistolirata ja hirvirata 100 metriä. Mutta jos haluaa harjoitella toiminnallista ammuntaa esimerkiksi, niin kuin minä haluaisin näin aktiivisena reserviläisenä, niin lähin rata taitaa olla, onkohan se Lopella tuossa reilun tunnin matkan päässä. Ja jos haluaa kiväärillä harjoitella pidempiä matkoja, niin sitten on mentävä jo Heinolaan asti melkein 2 tunnin matkan päähän. Ja mä puhun näistä matkoista ihmisenä, joka asuu Nuottaniemessä Matinkylässä. Pelkästään tänne Lahnukseen matka on yli 1,5 tuntia. Ja tää on käytännössä oikeastaan kauimpana kaikista espoolaisista ampujista, mitä mikään rata olisi koskaan voitu edes sijoitella. Mutta niin kuin näkyy, niin tilanne on todella heikko ja tämä tilanne tulee korjata mieluiten heti seuraavalla valtuustokaudella. Ja Uudenmaan liitto ja muistaakseni maakuntakaava on pohdiskellut, että tuossa MSO:n kaatopaikan länsipuolella, onko se Kirkkonummen Kauhalaa, kun se on, niin sinne on pohdiskeltu, että semmoinen rata mahdollisesti saataisiin. Ja mun näkemys on se, että sinne täytyy saada kaikki lajiharjoitteluradat. Sinne täytyy saada haulikkolajit, sinne täytyy saada pienoiskiväärit, sinne täytyy saada toiminnallisen ammunnan montut ja sinne täytyy saada metsästäjiä varten hirviradat ja sinne täytyy saada pitkän matkan kivääriradat. Mieluiten aina tuonne kilometriin asti, koska sitten kun ammutaan todella pitkiä matkoja, niin käytännössä lähin paikka taitaa olla Kokkolassa tai jossain. Tai sitten täytyy olla omia mettiä, jossa mennä paukuttelemaan. Mutta kun ajatellaan, että Espoossa on muistaakseni noin 30 000 aseenomistajaa, vai oliko niin, että 30 000 asetta, niin meidän täytyy kaikkia ajaa aika kauas, että me päästään harjoittelemaan niillä aseilla. Ja kyse ei ole pelkästään meidän omasta turvallisuudesta ja meidän harjoittelumahdollisuuksista, mutta myös maanpuolustustyöstä ja yleisesti ottaen aseturvallisuudesta. Ja mun mielestä vähintä, mitä Espoo voi kaupungina tehdä, niin on edistää espoolaisten mahdollisuuksia saada tämmöinen ampumarata järkevien harrastus, sanotaan, matkojen päähän. Ja esimerkiksi se MSO:n vieressä oleva läntti, niin se olisi oikein hyvä paikka. Kunhan siitä tehdään tarpeeksi isoja ja siellä ympäristölupa sallii mahdollisimman laajan harjoittelun. Öisin tietenkin ammutaan sitten äänenvaimentimilla, jos öisin ammutaan ollenkaan. Mutta päivisin pitäisi olla mahdollisuus harjoitella mahdollisimman vapaasti, koska esimerkiksi nyt niin tänne ei pääse ihan noin vaan, vaan pitäisi olla jäsenyksiä. Täällä pääkaupunkiseudulla, jos aikoo ampua, niin jäsenyksiä pitää olla vaikka kuinka monessa seurassa ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta tää on yksi mun kuntavaaliteemoista. Mä haluan edistää aktiivisesti tätä ampumaurheilun mahdollisuuksia täällä ja mä en halua kuntalaisten rahoja siihen asiaan. Mä haluan vaan, että meille annetaan paikka, johon me voidaan rakentaa hyvät ampumaradat ja me hoidetaan sitten reserviläisyhdistysten ja metsästysseurojen ja ampumaurheiluseurojen kanssa tää homma kuntoon. Mutta sen pidemmittä puheitta, toivottavasti jos katsot tämän sen enempää espoolaisena kuin espoolaisena ampumaurheiluharrastajanakaan, niin harkitsethan äänesi antamista Tere Sammanlahdelle numerolla 744, eli Espoosta ja kokoomuksen Espoosta vielä spesifimmin. Mutta mulla ei tämän kertaa tämän ihmeellisempää asiaa. Palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.